Hienoa, kun likkasit videon auki ja tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa mulla on ajatuksena yrittää löytää Naurissaaren laavu Lappeenrannasta ja tietysti Naurissaaresta. Sitä laavua ei löydy kartalta eikä se taida olla edes laavu.orgissa, mutta Visit Lappeenranta-sivuston mukaan siellä semmonen on ja siitä valokuvaakin löytyy. Mähän on aikaisemmin tuossa kesällä käynyt tuolla samassa saaressa kuvaamassa salpalinjan kohdetta ja viereisessä saaressa edellisenä talvena laavua. Mut nyt lähdetään etsimään Naurissaaren laavua ja katsotaan onko sellainen. Ja parasta tässä on se, että sä lähdet mun mukaan. Eiköhän mennä. Lähtöpaikaksi mä valitsin Tyysterniemen uimarannan, kun tästä on jäätä pitkin lyhyt matka. Tossa niin kuin näkyy Naurissaari edessä. Se näyttää kuin se olisi tätä samaa, kun toi Niemenkärki menee sillä eteen, mutta se on oma saarensa. Ja sitten tonne vasemmalle päin löytyy Ruohosaari, missä on kanssa laavu. Ja siellä tosiaan viime talven tuli käytyä. Käin kurkkaamassa sekin video tältä samalta kanavalta. Mutta ei mitään, tallustellaan nyt tässä polkua pitkin, kun tähän rantaan on tai rantajäälle on näin mä ihmiset tallustanut tämmösen polun, niin ei tarvi mennä tonne hankeen kömpimään. Ja katsotaan sitten, että mitä kautta lähdetään tota saarta kiertämään. No nyt on tultu jonkin matkaa eteenpäin ja toi tossa edessä on meidän kohdesaari. Tää on sen saaren eteläpääty, mikä tähän näkyy. Ja tässä päädyssä on ne salpalinjan kohteet, mistä löytyy se videokanavalta. Silloin mä tulin tuolta suunnasta suppilaudalla paikan päälle. Eli melkeinpä päinvastaisesta suunnasta kuin tällä kertaa. Mut ihan tossa kärjessä, mihin kamera nyt osoittaa, niin siitä toi rinne ylös. Sieltä alkaa ne juoksuhaudat tai vallihaudat. Kumpaa nimeä nyt sit käyttääkin. Ja tosta rannasta ihan 20 metriä, niin on eka niistä korsuista. Yksi on sitten tästä kattoen tuo saaren oikealla reunalla ja yksi tuolla vasemmalla reunalla, mutta se on tuo sen verran takana, että se kohta ei tähän vielä näy. Mutta näytetään sitäkin täältä järveltä päin teille sitten kohta, kun ollaan lähempänä. Mutta on täällä jäällä mukava kävellä, kun on tammikuun loppu, 3 astetta pakkasta ja tuultakaan ei ole paljon mitään, niin kyllä kelpaa liikkua. No niin, nyt saavuttiin tähän bunkkerin kohdalle. Tuolla louhitussa kalliosyvennyksessä on se itse bunkkeri tuo maan sisällä. Jos haluat nähdä sen sisältä päin, niin katoppa se tästä paikasta kertova salpalinjavideo, minkä mä oon tehnyt. Ja täällä on näin mä hiljattain pätkitty puuta, kun täällä on tuoretta, sahanpurua ja muuta. Jaha, nuotiopuita laavulle, ole hyvä. Elikkä me ollaan aika lähellä laavua. Se on, täytyy olla jossakin tuolla päin, kun tästä yläpuolelta mä tämän metsäalueen sun muun tutkin silloin, kun kävin tuossa bunkkerillakin. Käydään nytkin kurkkaas tästä alapuolelta sitä, ei mennä toki nyt kiipeilemään tonne ja yrittää sisälle näin talviaikaa. Mutta täältähän nämä tähystys- ja ampuma-aukot tulee esiin sen verran, mitä ne nyt näkyy. Näkyy tällain talvisaikaa. Tuossa vasemmanpuoleisella aukolla on aika paljon lunta tullut alas tuohon, että se ei näy. Mutta siinä se on ja tuolla päällä on sitten tähystyskupolikin, missä on semmoset kapeat suirut, mistä on nähnyt sitten tonne järvelle päin. Ja tältähän tää näyttää tää järvinen, tai jäinen järvimaisema nyt tällä hetkellä. Tuolla vastarannalla tuolla on LUT-yliopisto. Sinne käy ihan hirveä matka, olisi jäitä pitki tästä. Mut ei mitään, jatketaan kohti laavua. Tuolla se jo laavu näkyy rantakalliolla.
Eikä ole ihme, että siellä on ainakin jonkin verran ihmisiä, kun on näin hieno keli. Joku on näin tullut jäitä pitkin polkupyörällä, kun pyörä nojaa tonne puihin. Ja kun koirakin siellä näytti juoksenteleva. Mutta kuvaillaan siitä jonkin verran kuitenkin, että näette tekin minkä näköinen toi laavu itsessään on. Ja katsellaan vähän ympärille, että onko tänne tehty puuvajaa tai WC-tiloja tai jotain muita ton laavun lisäksi. Joo, tää löytyy niinku saaren länsirannalta tää laavu näin. Hienolla paikallahan toi on tossa, varsinkin jos ajattelee kesäaikaa, niin komeasti näkyy tonne selälle suoraan laavusta sisältä. Ja mahtava kivenjärkälekin tuossa rantakallion päällä. Taitaa olla ulkonäöstä päätellen aika uusi toi laavu. Päivää. Saatatte näkyä videolla, mutta pistetään pois sitten videopätkältä tää, jos se haittaa. Jos ei, niin tuutte jossakin vaiheessa näkymiin Timon Taipaleen YouTube-kanavalla. Käykää kurkkasemassa, jos muistatte nimen. Uskon! Ja tässä kelissä makkara maistuu. Oot sä saanut makkaraa jo? Kaveri, oot sä saanut makkaraa? Tuut sä morjesta. Mikä sun nimi? Se on Into. Into. Se Timo Taikurit, jos sä saat sen Into, oot sä vähän arka? Ei mitään, ei sun oo pakko tulla. Jatka vaan. Ei mitään, hyvää talvipäivän jatkoa teille. Mekin jatketaan matkaa. Jes, moi moi. Moi. Heitä ei onneksi kamera häirinnyt. Niin. Hyvä näin, ei tarvi leikata pätkää pois. Nyt kun on laavulta lähetty, niin kierretään nyt sitten tää koko saari, kun kelikerta sallii. Joo, koiran nimi oli Into ja omistaja sanoi mulle, että oot aikalainen Timo Taikuri, jos saat tulemaan se tekemään tuttavuutta. Et hän oli aremman puoleinen kaveri, mutta ainakin tommonen säyseä kuin mikä. Mut joo, näitä hienoja kalliorantoja tällä länsipuolella varsinkin riittää. On tuo toki saaren itäreunallakin niitä jonkin verran, mutta ei ihan näin paljon kuin täällä toisella reunalla. Ja tossa kärjessähän on kans hieno kalliokärki sitten tonne pohjoissuuntaan. Osun näkökenttään tuolta puskien ja puiden välistä. Hieno jäinen seinämä kalliossa. Täytyy tästä mennä sinne päin, että katsoo vähän lähempää, millainen se on. Täällä toki vähän upottaa ja on tämmöistä lohkaretta, missä kävellä, mutta onpahan hieno jääseinämä. Se on aika pitkän matkaakin tuossa, sanotaan, että lähes 10 metrin leveydeltä tuommoista valtavaa jääpuikkoa. Toi on ehkä joku 4 metriä korkea toi jäinen seinämä. No tännehän nyt ei pääse näiden lohkareiden välissä. Menee niin sanotusti kulkusia asti tonne lumeukkeli. Mutta semmonen löytyi siitä. Mutta tää on selvästi porattu ja räjäytelty. Kyllä mun on pakko muuten mennä tonne pitemmälle. Et ei kai täällä löydy vielä yksi alpalinen kohde lisää, mitä mä en silloin tiennyt, kun kävin niitä etsimässä ja tutkimassa.
Nythän me mennään tonne, vaikka onkin jo jalat, kengät ja kaikki täynnä lunta. Täällä on käynyt joku muukin. Mut huhhuh, onpa hienot nuo jäät. Ja toi menee tonne vielä. Hop, nyt meni tosi syvälle tonne kiviekoloon jalka. Komeeta jääseinämä. Joo, tää on tähän joskus louhittu. Tää näkyy porausjäljet. Toi jääpuikko, mikä tossa näkyy, niin toi on vähintään 6-7 metriä korkea. Tota mä luulin, että tossa menee joku kolo tonne, näytti siltä. Mut ei mee. Mut onpahan mahtavan näköinen. Tähän on varmaan ollut ajatuksena louhia jotakin salpalinäkohdetta vähän enemmän aikanaan, kun on kerran porausjäljet ja niin poispäin. Vai onko ihan tehty tuommoinen pystyseinämä esteeksi, ettei tästä päästä nouse. Eli tälläkin kohtaa tuossa päällä on varmaan lisää salpalinia kohdetta, juoksuhautoja tai näitä. Mutta bunkkereita täällä ei tietojeni mukaan pitäisi olla kuin ne kolme, mitkä mä sillä yhdellä videolla esittelen. Mutta olipohan mahtavan näköinen jääseinämä siinä. Nyt takas tonne tasaisemmalle, eli järven jäälle. No niin, nyt ollaan päästy saaren itärannalle. Ja tuolta välistä mä tulin suppilaudalla etsimään silloin niitä salpalinjakohteita. Ja tässä oikealla näkyy niistä yksi. Tota en silloin järvelle huomannut, vaan rantauduin sitten vähän tonnempana tuolla. Mut toki maata pitkin sitten kävin katsomassa tätä. Ja tääkin on nyt jossakin vaiheessa raivattu sillä, että tää näkyy nyt järvelle oikein hyvin. Toki tää oli raivattu jo silloin viime kesänä, mutta en sitä silti huomannut. Ja tässähän näyttää olevan vielä nämä puurungot, mitkä tästä on kaadettu edestä pois. Ja aha, puut on Lappeenrannan kaupungin omaisuutta. Ja ne viedään näimmä tonne saaren toisella puolella olevalle laavulle. Niin siinä lukee, että ne on tarkoitettu sinne polttopuiksi. Jonkin aikaa ne on jo tossa kököttänyt, että toivottavasti ne pätkitään ja viedään sinne ennen kuin ne on entistä polttopuuta. Mut joo, tuolla ton metsän siimeksessä on todella paljon satoja metrejä vanhaa salpalinjameininkiä nähtäville. Että käykää ihmiset katsomassa ja katsokaa se mun video myös. Nyt ruvetaan lähestymään tähän Tyysterniemen kärjen rantaa. Niin jos joku paikallinen osaa kertoa ja näin poispäin, että miksi nuo kaksi kiveä on tossa maalattu valkoiseksi. Mä oon tästä ohi suppaillessani sitä välillä miettinyt, että mikä siinä on syy vai onko se vaan joku tehnyt niin sanotusti taidetta. Mut jos tiedät miksi, niin pistäpä tonne alapuolelle kommenttia, niin sen jälkeen meikäläinenkin tietää ja on taas ihan hitusen verran viisaampi kuin tällä hetkellä. Mut joo, toi toinen noista kivistä ei ole edes ihan mikään pieni. Nyt toi on useamman metrin leveä ja toista metriä korkeakin. Mut se on ainakin mielestäni se on maalattu. Voin olla siinäkin väärässä, että se on jotain muuta, mutta kyllä se siltä näyttää, kun sen olisi joku maalannut, kun se on nimenomaan käytännössä ympäri asti ja nämä viereiset kivet tässä ei sit taas oo. Mut joo, jos tiedät, niin pistäpä kommenttia ja tee musta vähän viisaampi. Nyt se matka jatkuu sitten tätä Tyysterniemen rantaa pitkin takaisin lähtöpaikkaa kohden. Meinas valla unohtuu sanoa, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen ja kato muitakin videoita. Vaikka se tilaaminen muuten niin tärkeetä on, niin toi YouTube tykkää siitä, mitä enemmän on tilaajia ja
sitä enemmän mua kiinnostaa tehdä videoita. Ei kun sinne tilausnappia painamaan. Kiitos!